Taiteen jälleenmyynti on aina hankalaa jopa taiteen ammattilaisille. Siksi suosittelen, että jos haluatte myydä taideteoksen pois, kiinnitäkää erityistä huomiota siihen, minä ajankohtana ja missä teoksen myy. Erityisesti, jos teillä on kiire myydä teos. Koska jokaisen teoksen myynti on räätälöitävä erikseen, eli taiteen myynti on aina tapauskohtaista ja teoskohtaista. Teos kannattaa myydä siellä, missä taiteilija on tunnetuin. Oli taiteilija sitten tunnetuin omalla paikkakunnallaan tai valtakunnallisesti tai ulkomailla. Näin siksi, että myynti on helpompaa ja on isommat mahdollisuudet saada korkeampi hinta teoksesta. Riippuu myös teoksen tasosta ja taiteilijan tunnettavuudesta, kannattaako teos myydä esimerkiksi huutokaupan kautta tai taidekauppiaan välityksellä tai ihan itse internetissä. Myös pienenä vinkkinä suosittelen, että yrittäkää, jos mahdollista, tarkistaa tai tiedustella etukäteen, montako saman taiteilijan samantyyppistä teosta on samana ajankohtana tulossa myyntiin. Näin siksi, että taidekauppa on hyvin psykologista ja tämä saattaa vaikuttaa myös teosten hintoihin.